Lähden tämän päävalmentajien kanssa Jyri Lehtonen tänään. Alussa kysytte hyvin rattaina mukana, mutta sen jälkeen kata herätti toisella kympillä menoa ja kommentit pelistä. No joo, siitä vielä vähän eri mieltä, että lähti menoa ja 8 pinnaa puolella eroa. Ja vielä päätettiin, että kokeillaan, yritetään oikein kunnolla voittaa sitä peliä kolmannella jaksolla, mutta pyöritettiin jonkun verran rotaatio siinä ja kukaan pääsi 20 pinnan johtoon, niin sen jälkeen ajatukset siirtyy aika nopeasti keskiviikon peliin. Okei, mitä Sailoon puuttuminen näkyy teidän pelissä tänään ja mikä on Sailoon tuleva, milloin pääsee takaisin parkettiin? No, Sailoon merkitys on tietysti tosi iso meille, mutta hän on pelannut jo pitempään loukkaantuneena ja ei ole pelannut sillä tasolla tietysti, mihin hän pystyy, ja se on tosi valitettava pelaajan kannalta, että ei pysty niin näyttämään sitä osaamista, mikä hänellä on, ja me odotellaan rauhassa, että hän tervehtyy ja tulee sitten pelaamaan, kun lääkärit antaa luvan, ja tulee olemaan iso pala meidän kevään pelaamista, ja mun mielestä niin kuin kolikolla aina 2 puolta, että ehkä tänään ei ole talattu voitosta, mutta saatiin erittäin hyvin meillä Korikouvassa Divari B:ssä pelaa näitä nuoria pelaajia ajettua tähän SM-sarjaan sisään ja monet teki siellä ensimmäisiä pisteitä ja mun mielestä toi Lihtisen Teemu oli jollain tavalla niin kuin liian vaatimaton, että mun mielestä hän pelasi huikeen 10-minuuttisen siihen ja niin mä tässä VIPissä sanoin, että Joensuu on meillä ollut yleensä semmoinen paikka, missä me koululaiset esitellään meidän juniorityön tuotoksia. Kysymyksiä Jyrille. Minkä näet tässä, mihin se peli ratkesi, kun pysytte, niin kuin sanoit, 8 pinnaa vielä, ja loppuisi teiltä bensa vai mikä? Okei, okay, eli Siitonen kysyy, että mihinkä peli ratkesi? No, peli ratkesi mun mielestä siihen, että me ei pysytty siinä maalintekokilpailussa mukana. Että tehtiin pieni taktinen vaihto, muutos siinä puolustuksessa ja itse asiassa se toimii aika hyvin, mutta me ei saatu itse tehtyä siinä vaiheessa tarpeeksi kuppia toisessa päässä. Ja sitten kun Kataja osui taas 2-3 kolkkiin putkeen ja meille tuli muutama haastettu leijappi ohi tai haastettu kolmonen ohi, niin se sitten tavallaan se selkäranka katkesi aika nopeasti. Kyllä mä näkisin sen, että Katajakin muutti ihan pikkasen puolustustaan siinä kolmannella jaksolla, varsinkin heidän vitospaikan pelaajan puolustusta. Ja sitä kautta ne sai meitä pois rytmistä. Muuta Jyrille. Kiitoksia. Jatketaan toimimassa. Onneksi olkoon voitosta ja muuta kuin kommentit pelistä. Tämä on tämä mun suosikki juontaja, kun tämä on fiksu, mitä kysyn, mitä helmeä. Kouvot tuli ottelu erittäin hyvin ja niin meillä oli ensimmäisen 10 minuutin aikaa niin suuria vaikeuksia saada oikeastaan yhtään stoppia. Että en tiedä, saatiinko me oikeasti yhtään stoppia, vaan ihan kiveiset hyökkäyslyöntipallot siihen ekalle kympille niin, että tuntui, että jokaisessa positionissa tuli melkein kori. Varmaan siellä oli joku, mutta se jäi niin kuin valmentajalta huomaamatta. Ja oikeastaan meidän ainoastaan meidän niin kuin hyvä hyökkäyspään pelaaminen ja hyvä heittopeli piti meidät sen ekan kympin ajan mukana tässä pelissä. Ja kyllä molemmat coachit varmaan puhuu sitten puolustuksesta tietyistä asioista yrittää ottaa pois ja Kipson taas tehdä 15 pinnaa ekaa kymppiä ja on ihan selvää, että siellä oli paljon niin hänen hyvyyttä, mutta siellä oli muutama täydellinen nukahdus niin meidän puolustajilta sijoittumisessa ja se satutti meitä ottelun alussa, että oikeastaan sen jälkeen niin voisi sanoa näin, että suoriutui kohtuudella, että urakka on totta kai tällaista pelaajaa vastaan valtava. Sen sijaan niin onnistuttiin mun mielestä Richardsonin kanssa paremmin kuin 2 ekassa pelistä. Mä oon tehnyt 26 pinnaa meikastaan keskiarvolla ja anteeksi Konsarvesin kanssa. Just näkee, että heillä on tällä hetkellä, kun puuttuu yksi rotaatiopelaaja, niin on ollut vähän vaikea ja pelaajat on ollut kovilla ja joutunut pelaamaan vähän liian. Oli aika paljon vaisumpi niin kuin hänen pelinsä tänään kuin aikaisemmin. Mutta kaiken kaikkiaan niin kuin nämä meidän pelit on aika iloista hyökkäyspään toteuttamista, se on paljon hyviä yksilöitä ja kenttää levitetään paljon niin, että heillä on myöskin
tilaa tehdä tota, niin ratkaisuja ja tota, niin kuin sanoin Kouvolassa, niin varmaan tämä meidän neljäs kultasarjan kohtaaminen tulee olemaan yhtä ilosta hyökkäyspään pelaamista ja sellaista pelaamista, jossa ainakin voisin maksaa pääsyä, eli voi tulla katsomaan kivoja pelejä ja tota, niin paljon hyviä yksilöitä. Okei, tuossa pelin loppupuolella Marius Vananbringa törmäsi sinne johonkin Kouvot-pelaajaan. Taas kuitenkin kentälle, mutta milkutteita pahasti, oliko siinä puujalkaa vai mitä? Niin, näin ilmeisesti oli, koska tuota, niin sanoin, että pystyy menemään takaisin kentälle ja tuota, vuodittain pelaajana. Ja ei näyttänyt, että oli mitään hajalla, että näytöit, vaikka vähän ilkutteli, niin halusi kuitenkin pelata. Et tietysti kun on ollut minun vähän vähemmässä, niin haluaa silloin kentälle, kun on mahdollisuus. Ja tuota, näin. Ja näin toivoin kysymys. Vaihtopelaajien esitykseen varmasti olet tyytyväinen. Eli vaihtopelaajien esityksestä. No joo, Tommi on ollut pitkän aikaa tietysti meille tärkeä pelaaja sekä että puolustuksessa myöskin on pystynyt hyökkäyksessä tekemään hommia. Ja tota, Jesse oli tänään varsinkin ekan puolella, niin tuli hyvin ja Peten tota, sanoin monta kertaa, että on aika epäkiitollinen asema olla tässä joukkueessa kakkospointtina, kun ykköspointti on ihan kohtuullinen pelaaja. Se on siinä mielessä niin kuin haastavaa ja Pete on mun mielestä niin ekan kuukauden jälkeen tässä niin löytänyt omaa pelaamistaan ja roolia ja parantanut. Ja niin se vaan on, että tota, pitkässä juoksussa, niin jos meinaa pärjätä, niin nyt pitää olla muutakin kuin viisikko. Että kaikilla joukkueilla on tässä sarjassa tällä hetkellä erittäin hyvä viisikko, jolla pystyy kilpailemaan voitosta. Vaihtopelaajat oli tänään hyviä. Niin kuin oli tietysti, niin kuin Jyri sanoi, että tota, nyt taitaa meidänkin pojat tietää, että Knihtinen on siinä U18 maajoukkueessa ollut ihan hyvä pelaaja. Ja tota, 16. Näin. Joo. Olemme tääkin tietysti. Eikö ollut 18-vuotias? 18-vuotias. No, Lehtosellekin tiedossa, että se oli 18-vuotettu maajoukkueessa. Oli se varmaan joku vuosi sitten, 16-vuotias. Onko se kyllä lisää varmaan teille? Hyvä, kiitoksia ja muuta kuin rauhallista itsenäispäivää ilmaa.